Kiitos vaan kaikille ja tänä kuotaan teille uutta. Pyritään tässä videossa peli kerran. Pyrkäs kakkosta. Ja tämä tullaan avaamaan muutamia paketteja ja totta näitä 81 plus paketteja. Sitten muutama muu 50 tonnin paketteja ainakin parhaimpana. Ja toivotaan paljon Fortteria, koska totta, mä haluaisin tehdä ikopakettia nyt ehkä tässä videossa, mutta kumminkin. Ja muutenkin ihan hyviä pelaajia. Me lähdetään avaamaan tämä ikana, aloitetaan suoraan aloittamaan ja toivottavasti tosiaan saadaan oikeasti jotakin hyvää. Hyvää Fortieria, koska kuten sanoinkin, niin Ikon paketti, siellä on nyt tullut tää Prime Icon paketti. Prime Icon paketti, joka on todella todella halpa. Muistaakseni nyt ihan väärässä olen, niin 84 rating squadi, 86 ja 87, eli yksi squadi vähemmän kuin ennen. Ja tota, 84 rated squadi on aika halpa, se on ainoa mihin täältä muistaakseni informia. Muihin tarvitaan informi, mutta aika halpa on kyllä. Toi Prime Icon, plus totta kai se on Prime Icon paketti, eikä eikä joku Mid or Prime. Tää on ihan Prime, parhaimmista parhain voi saada sieltä pelkästään periaatteessa. Tai onks tää ei voi saada ihan parhaita, koska no ei, onks tää mennyt varmaan milloin ne Prime Icon Moments sit on paketeissa, mutta nekin on kohta tulossa, niin se on toiseksi paras reitti. Meinasin jo vahingossa avata tuo 50 tonnin paketin, mutta onneksi huomasin sen ajoissa. Ja toivotaan tosiaan Fodderia tänään ja jos täältä tulee joku hyvä pelaaja, niin voidaan jopa ehkä testata, riippuu tietenkin mikä kortti, mutta jos oikeastaan se on tosi hyvä kortti. Koska mun mielestäni siellä nyt on paketeissa Man of the Match, siellä on Man of the Match, UEFA Man of the Match kantte esimerkiksi, on joku miljoonan pelaaja, niin se kelpaisi mulle. Hei, sieltä tulee Kevin De Bruyne 91 kortti, come on, ratingia, vielä kerran ratingia. Se on kova, huhhuh. 91 Kevin De Bruyne, siellä on tota hetkellä Kevin, oho! Tää oli 281 plus upgrade-paketti, ja me saatiin 85 rating Gnabry ja 91 rating De Bruyne. Kova, kova. Ja tosiaan, oliko joo, 85 ja 87 rated squadit oli ne kaksi, eli ja sitten totta kai 84 rated squadit, niin ne on aika halpoja, nyt kun tulee tämmöstä fodderia, niin no okei, nyt ei kyllä kauhean iso vela, ei oo kauhean iso fodderi kyllä. Juu, tää ei ollut niin erikoinen, mutta äsken oli sen verran kova, että tuli 91 Kevin De Bruyne ja 85 Gnabry. Ja sit vielä avataan yksi tämmönen. Mulla jäi vielä näitä 81 plus paketteja muutama tekemättä, koska sosta saan sinun muistaakseni. Niitä pystyy niinku kertaa, 10 kertaa tehdä niitä ennen kuin ne katoo. Eli 10 niitä. Oh, hei! Me saatiin Man of the Match. UEFA Man of the Match. Tää voidaan kyllä nimetä tälle, mutta eikö tää nyt oo UEFA Man of the Match? No ei Eurooppa League, mutta voidaan kertaa saan UEFA Man of the Match kortin. Mutta toi on kyllä ihan, no ei kova ookka se kreitti, mä veikkaan, no riippuu jos tuota tarvitaan oikein SPC jossakin vaiheessa, mutta en mä oikein usko. Avataan sitten 50 tonnin paketti. Mutta toi on kyllä kiva, että tulee alta jotakin tommosta. No, lähdetään kattoo. Ja se on 84 plus informi, se on Espanja, LM, se on 85 rating Muniain. Menee mukavasti siihen 85 rating squadiin, mitä siellä tarvitaan. Vai oliko se 86? Mä en oikeesti, mutta taisi olla 86 oikeastaan. No siltikin kyllä tää menee sinne. Ja alla, no alla ei oikeastaan ollut mitään sen erikoisempaa, että 83 rating Cuadrado ja Matipi nyt menee Quixelillä. Koska jos me saatais oikeesti, mullahan on noita 81 plus upgrade paketteja vielä muutama. Tuolla tehtävissä mä tätä muista kuinka monta. Nehän voi tehdä semmoisen kierrätyksen tavalla, että ekana tekee tän tota, ekana tekee näitä 71 ja 70 triple upgrade ja sitten näitä, että se voi tehdä aika nopeasti. Me saatais tehtyä vielä 5 näitä, nää on kyllä sen verran kovia, joten me kyllä tehdään noin loppuun. Ja oikeesti, ihan niinku realistisesti, jos sieltä oikeesti tulee todella paljon fodderia, sille me saadaan oikeastaan IK-paketti kokonaan loppuun, niin voidaan tehdä tässä videossa, mutta mä uskon, että se menee ehkä huomiselle. Mutta katsotaan, tosiaan mä käyn nyt grindaamassa vielä nämä loput 81 plus double upgrade paketit ja sitten palataan sen kanssa. Eli nähdään kohta näiden pakettien parissa. No niin, mä tosiaan nyt tein kaikki noin loput 81 plus double upgrade paketit ja lähdetään suoraan vaan avaamaan, koska kello on jo 5, joten mun tässä julkaista kohta tää video. Niin tässä pieni kiire on. Tää video tuli sen takia vähän myöhemmin, koska mä pääsin vasta 4 koulusta ja pitekä keksiä, mistä tein ja näin. Ja näitten pakettien grindaamisessa meni hetken aikaa joten Piti hetken aikaa, tää tulee sen takia joskus 5 ehkä YouTubeen vasta, mut ei se varmaan haittaa liikaa. Tai no jos haittaa, niin sori. Taulu, ja sehän on Acuña, mut onneksi toinen Acuña on tota on tradable-versio, koska me saatiin se äsken tässä ja se on. Noin. Ja jos nyt oikeesti tänään tai
Niin no tänä iltana tulee jotakin tosi hyvää SPC:tä, mitä voi grindata. Niin ehkä, saadaan ikon paketti huomiselle. Ehkä, Tosi iso ehkä, mutta voi totta kai, voi kaikkea tapahtua. Totta kai jos mä grindaisin 82x25 pakettiin, niin saisin se aika helpostikin, mutta mä en tuota noin jaksa. Tai onko se jo siitä, että jaksanko, vai se liittyy vaan siihen, että mä siinä ei mitään järkeä sen takia, koska mä haluan säästää viikaan semmosen 82x25 paketin sen takia, koska seuraava promo, koska sä hetken sitä ei niinku saatavilla siellä, tietekö? Sille on saatavilla. Vai hetken, pystyn mä tehdä niitä? Kai mä pystyn. Mä en ole nimittäin muista, montako sen tarvitaan. Olisiko nyt ollut kolme tarvitaan 82x25 pakettiin. Tauluja näistä lopuista tuli pelkästään, että täältä tulee aika huonoakin tauluja, nimittäin 83 ja 85 taulu ja 84 taulu on silleen, että ne menee. 83 taulu Volland ei ole mikään erikoinen. No, tänään saatiin aika hyvin tauluja, Kevin De Bruyne saatiin. Voidaan oikeastaan aloittaa toi ikon paketin tekeminen, koska musta tuntuu, että no, kyllä me ainakin saadaan se helpoin, mutta saataisiko jopa se 86 Red Squadin. Tehdään se tähän loppuun vielä ja sille livenä tässä vaan nopeasti. Ja tää on tosiaan tullut Silver Stars, aika hemmetin paljon noita pelaajia. Ja mikään niistä ei mene mun tiimiin, ei oo mitään erikoisempia niinkään. Syprien voi olla ihan ok, mut ei sekään mene mun tiimiin. Ehkä jopa kun tilalle vois mennä, mut en mä. Ja Team of the Week 86 Red Squadi. Ja Team of the Week, me voitais pistää kyllä tois Toichkovis, tämähän ei tarvita mihinkään. Jos tähän tulee 87 reitteri. En mä kyllä usko, että me saadaan 87 reitteri. Hei, en usko. No totta kai, jos me saadaan, niin pistän sen sinne vaikeampaan, mutta mä tosiaan varmaan pistän kyllä toi ikonin Stoichkovin tonne. En mä tarvi sitä yhtään mihinkään. Ja se on Okochan tilalle nyt mennyt ja se on nyt vaan loppu päätetty, että se tulee vaan lähtemään pois. Mulla 83 on kyllä aika hemmetisti. On paljon niitä onneksi, mutta riittääkö meille 86 reitteri? Ei riitä. Eikö hetkon, niin ei riitä. Joo, ei. Eikä kyllä meillä ole yhtään rahaakaan. Ei myöskään ole yhtään rahaa. Akun ja nyt ei varmaan yhdellä reitingillä se oli oikeasti yhdestä reitingistä. No hei. Sitten ainakaan tois kovin ongelma laittaa sitä sinne, koska ei niinku ole lähellekään 87, koska toi just vasta vaihto tohon 86 ees. Noin. Tehdään tää ja avataan tää Primum Mixedi tässä ja se on siellä. Hyvästi Stoichkov. Ei tarvita sua enää mihinkään. Meillä on Okocha. Okocha on parempi. Mutta lähdetään avaamaan tosiaan tää Premium Mixedi. Ja toivottavasti täältä tulee jotakin ihan okota. Ei odota yhtään mitään, mutta totta kai kilpais. Joo, ei tuu ketään. Espanjaa ja Saksaa maalivahtia. Se on varmaan joku. Tuolla ei varmaan ketään, niin näinhän se on. Tässä ei varmaan videolla enää ole mitään muuta, että mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos, kun katsoitte tämän videon, muistakaa tykkää sitä, kommentoida, ei muuta, nähdään seuraava videon parissa, moikka, moi!